kupit alkaa olla valmiita. 70 vörkkeriä Kaltilla ja eikä osu, no viimeinen osuu kuitenkin. Ja nyt se saadaan se Liberatori tuhottua, mutta kyllä Kaltti on tosi kovassa asemassa nyt tässä pelissä niinku positiivisella tavalla. Tiedättehän sillä positiivisesti kovana. Ja sieltä lähtee lingit tulemaan. Ja Steamia lähtee, lingit vaan kaatuu. Ja nyt Firefly-haksi tuntee paineen, tietää, että nyt on tilanne päällä. Sieltä vyöryy semmonen armeija, että siihen on kyllä vaikea keksiä ratkaisua. Ilmasta lentää tavaraa, niin ei osu mihinkään. Skanni osuu kuitenkin ja 3 tankkia sinne osuu noin. Siinä vielä vähän paileja kerätään ja nyt löytyy kyllä hyvä paikka tankeille. Sinne ei lingit hetkeen pääse, ei sillä, että sillä lingejä oiskaan. Ja sittenkö taistellaan, tässä ratkee, kuka pääsee huomenna jatkoon tai tänään jatkoon. Huomiselle Marinit menee eteenpäin ja rynnistää ja GG kun tulee sieltä ja näin ollen Kaltti tosiaankin menee huomiselle jatkoon.